Jos elämä tosiaan oman kullan kanssa on käynyt tosi tylsäksi, aina voi sitä etuheilautusta miettiä, että miten siitä saisi vähän uusia ulottuvuuksia. Ok. Esimerkiksi seuraavalla tavalla. Perusetuheilautus. Vapauta. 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 Hyvin mukavaa heittää. Tämä on vähän kuin tällaista jongleeräämistä, siksi mä ajattelin tähän esimerkiksi kevyemmän kuulan. Tällä painolla pitäisi pystyä tekemään sellainen pitempi aika, 15-30 minuuttia, kaikkia kivoja liikkeitä. Tätä myös kehittää vähän eri tavalla, niin puhdistusvoimaa. Mä joudun aina nappamaan uudelleen ton kuulan kiinni ilmasta. Hyvä. Ei muuta kuin kokeilemaan vaan. Kiitos.